Tänään esittelen uuden ravintolisän, joka on parhaillaan saamassa valtavasti huomiota sosiaalisessa mediassa. Se on yksinkertaisesti Nexaskin ravintolisä. Tilataksesi sinun tarvitsee vain täyttää eri tiedot täällä ja saat lisäksi poikkeuksellisen alennuksen, joka mahdollistaa 2 pullon saamisen ilmaiseksi. Suosittelen kuitenkin, että tilaat tuotteesi pian, koska valitettavasti varastot ovat erittäin rajalliset tällaisissa kampanjoissa. Siis minun osaltani nyt on kulunut 15 päivää, kun olen noudattanut tätä dieettiä ja olen jo menettänyt 4 kiloa. Ja kuten en tiedä, olenko jo maininnut, mutta se on dieetti, joka perustuu kiloihin. Totta kai, sinun täytyy silti tehdä urheilua. Tietenkin, parantaa edelleen painonpudotusta. Kuten tässä näet, monet ihmiset onnistuvat laihduttamaan ja todella. Minulle se on ollut yksi parhaiten toimineista ravintolisista. Siksi suosittelen sen käyttämistä tai kokeilemista ilmaisten 2 pullon avulla, jotka saat tilauksesi yhteydessä. Katso, sopiiko tämä ravintolisä myös sinulle ja joka auttaa sinua laihtumaan helposti. Tosiaan, minulle en ole koskaan kokenut yhtä tehokasta tuotetta kuin Nexas Time. Jos olet kuten monet epävarma ja et tiedä miten laihduttaa tätä kesää varten, suosittelen todella tämän tuotteen käyttöä. Nexas Slim, koska juuri tämän ravintolisän avulla olen onnistunut laihduttamaan todella helposti ja suosittelen todella, että kokeilet sitä. Tilaaminen on todella helppoa, voit vain klikata nappia ja syöttää tietosi saadaksesi 2 ilmaista pulloa. Nyt sinulla on kaikki tiedot, jos haluat laihtua helposti, älä unohda tilata. Muista tykätä ja ennen kaikkea jättää kommentti, jos sinäkin olet onnistunut laihtumaan ansiosta, rakennusta ei ole olemassa.